Hello guys, for the part 3. Kailangan namin dumaan sa mga ganitong daanan. Ha? Para marating namin yung bundok. Di ba, be? Bori, be? Bundok po yun, no? Ni. Be, kung di tayo maghihiwalay, be, hindi tayo makakita. Kailangan natin maghiwalay. Toy bitan sa tabeta ay tule. Tupay kala. Mustat ko sinami sa paika on wemi vona on poimi. Aha. Kumurkia, vai. Ei ole myrkyllisiä. Aha. Lampaan käytön. Se on isompi. Lampaan käytön. Kyllä se täytyy olla. On. On. Joo, kyllä. Joo. Onko vai? On. Tämä on syötävä lampaankääpä, mutta on tässä vähän... Huono. Ei ole huono. Tuossa on noita paljonkin. Näitä voi... Mikä? Tämä on semmoinen sieni... Ota mukaan tästä. Otan mukaan tästä ja Niin, tuo perio on patoksia. Tämä on semmoinen paistettava. Aha. Paistettava sieni, joo. Okei. Ihan pannulla paistettava, ei tarvitse. No niin. mitään. Voimia. Katsoo vaan, että ei ole hirveän huonoja. Niin, ottaa Aha. vähän tuosta pois. Tämä on valkoinen, mutta tämä on syötävä. Okei. Ihan hyvä. Paistaa ja laittaa vähän maustetta. Paljon mattu. Katsoo, että ei ole paljon matoja. Että... Niin. Tämä on syötävä. On huono. Valkoinen huono. Katsoo, että on hyvä, että ei ole matoa siellä. Syöttävä, mutta huono. Mutta pitää katsoa, että se on hyvä, että ei ole matoja. Mutta tässä on tämmöisiä hirveän pieniä pilliä täällä. Se näkyy, että se on. Ja tää ei saa selvää oikein, on niin pieni vielä. Pitääpä ottaa tuosta. Musta vahaa. Musta vahakas. Ei. Musta vahakas. Joo. Okay ba to? Hindi nga daw pag may hindi smooth. Hindi yan. Kasi may mga uod. Meron siyang ano dito. Bakutang. Intas tama. Ei oh. Onko toi? Ei tuo sytys. Niin on. Joo. Hindi man ata to be. Okay ang puti pero pag dapat smooth. Kasi pag huono. Näytä mikä se oli. Mikäs? Oliko se hyppis? Eikä varma ei oo. Ei oo hyppis, ei oo. Tossa. Kenelle se oli? Tämän Vanessa. Edita. Ah? Tämä sulla.
Joo. Mustavahakas, erinomainen, excellent. Joo. Ei, joo. Joo, se on hyvin hyvä. Eli eikö tämä? Tämä Tämä. sama. Joo, tämä on hyvä. Hyvä. Ja ihan voi paistaa. Ja Voi paistaa, mutta Mites tämä? se on kanssa spesiaali. Kyllä on. wala na ako nakita yung parang dilaw, B. Meron pang berries. Pero wala akong buwang biris din. Meron dayo, dalawa. Masiman. Kaya sabi ko sa'yo, mag-ano ka. Kasi, dapat comfortable ka. Wala na yung yellow na kain natin last year din, oh. Meron pang berries, day. Rami dito tayo. Pialaon man ay mustika. Joo, voi syödä. Ovat vähän vetisiä jo. Ei paljon makua enää. Ei oh. Nyt on ei omakku. Apa. Nyt on ei hyvä. Paljon. Päästään me täältä. Päästäänkö pois? Pois. Hei, pois. Se on kanta, kun on noita sääpiä. Riko. Missä? Ah, dito na tayo, be. Ito sa kabila, hindi tayo makadaan dyan. Kaya mo yan, be. Dito. Ito yung pine. Mennäänkö polulla? Polulla mennään. Ai! Löydetään se paikka, missä oltiin. Hmm. Oltiin vielä salina tuonne, missä perättiin. Mutta nyt on... Ei op... No niin. Sabi ko sa'yo, yung komportable na kai. Kasi, aray ko. Ngayon, experience mo na. Hindi ganun kadali, kaya mahal pala yung mushroom. Kasi hindi ganun kadali manguha. Alam mo na, Bi, kung gaano kahirap magpulot ng mushroom, Bi. Bi, murkwa yan, Bi. Murkwa ba ito? Oo. Huwag mo ilagay sa hands mo yan. Ito ay. Murkwa nga yan. Oh. Ha? Ano si Uti? Ito sa titlikulog po na. Puy mia. Puy mia. Sienia. Puy mia sienia. Baka madapa siguro. Hindi ako madadapa. Ang ganda ng shoes ko eh. Vanessa pa. Slide yan eh. Isa na bigyan mo nga ako. Uy, wala nga sa akin. Bibilisan dami oh. Tama. Kasi kaya binugbog. Ginanong ko para marami. Ay, hiniwa-hiwa niya na, day. Ay, be, hiniwa-hiwa niya na, be. Ugasan lang loto sa ulit. Wow, doon na tayo sa ibang ano naman. Uy, lason yan. Murkwa sini. Murkwa sini.
Sirtula putarha. Aha. Ayo. Oo, joskus tästä suppiloitakin on löytynyt kyllä tuosta. Mutta mennäänkö tuonne? Tai tässä on tuota täällä. Niin. Tuossa on tuo lampi, niin vuorilampi. Joo, vuorilampi. Tervarukki. Tervaruukki menee tuonne. Tervaruulle. Hmm. Tervaruukin kyllä reunalla. Guys, hindi po ganun kadali manguha ng mushroom. Kaya, feel po namin hindi ganun kadali. Yung ilang oras ka nang paikot-ikot pero wala ka pa rin makita. Di ba, bay? Hindi ganun kadali. Ah, isa. Dito ako dadaan. Dito pwedeng mag-hiking dayo. Di ba sabi mo, day? Hanap ka ng mga bundok. May hiking trail. Yulamaki. Lepakot, Lentabat, Öisen. Yo, boy. Boy, minito. Ulos, fine. Diba, day, ito yung pinangarap mo, day. Ano nangyari dyan sa phone mo, day? Ang korik, eh. Pinierik. Pinierik, po, Helen. Day, umutang ka na ng iPhone 17 Pro Max. Hala! Saan mo nilagay? Dito. Ay, tanga. Balikan ko muna. Diyan lang kayo.